Heipä hei. Tällä kertaa ollaan Tohmajärvellä, Kaurilan kylätalon tai koulun pihassa. Tällä paikalla itse marsalkka Mannerheim on ottanut vastaan Saksan joukot vuonna 1941. Mutta täältä lähtee Siirin polku. Eikä mikä tahansa Siiri, vaan Siiri äiti ja Rantanen. Mutta nämä kaksi asiaa kun yhdistetään, niin varmaan nähdään tällä reissulla sekä suomalaista olympiaurheilua että sotahistoriaa. Minusta tuntuu, että ollaan niin lähellä rajaa, että täältä on pakko löytää jonkunnäköistä kaivuutyötä. Aivan pakko. Katsotaan, mitä infot sanoo täällä. En nimittäin olla vielä löydetty infoja täältä. Mutta tuommoinen Karjala-armeija tuolla lukee isolla. Käydään katsoa, mitä siellä sanotaan, ennen kuin lähdetään taapertamaan. Joo, siinä on tosiaan Kaurilan kylätalo ja koulumuseo. Täällä on tämmöinen kivi. Talvisodan syttyessä sivilisota on joutunut päivänä suojaan. Asemilla Neuvostoliitosta Suomeen, Suojärven pitäjäseura. Aha! Neljäkymmentä. Kaurilla asema. Tämmönenkin. Elikkä siis ollaan siis junarada. Mennään varmaan ihan kohta veikkaa sinne, että ihan radan vierustaa, joka vie Venäjälle. Karjalan armeija, 7. divisiona hyökkäys, valmiusasemat, alkukesästä 41, Kaurilan muskan alueella. Hetkellä 10.7.41. Täällä ei puhuta saksalaista sotilasta mitään. Tillinen on Kaurilan pysäkki. Wärtsilä asema. Kyllä me siinä kartalla ollaan. Niiralan raja-asema. Panssari. LTPS. Tuo. Katsotaan, löydetäänkö. Mielestäni tämä pitäisi sattua tälle reitille. Eli linnoituspatteristo 5 tykki, 5. tykit. No niin, katsotaan löydetäänkö. On nimittäin pakko olla tuolla maastossa. Mutta tuolla ilmeisesti on Siirin kierroksesta, mikä oli niin kuin se pääaihe, millä lähdetään itsemme näännyttämään tänne helteeseen ja syöttämään itikoita. Siirin polku vai lenkki, kummisen tuolla onkaan nimetty. Menee kylätietä pitkin. Itsellähän Tennarella. Eli tämä pitäisi olla niinku tällaista polkua. Ja sitten on kaksi vaihtoehtoa kävellä. Pohjois-Karjala Vuodenkylä 2015 sattui siellä silmä. Ja Ussikin on tuossa. Siiriäiteen rantaisesta kertovia kylttejä pitäisi olla matkalla. Taikka tästä alueesta muutenkin kertovia kylttejä. Sitten siellä pitäisi löytyä patsas. Ja sitten siellä pitäisi löytyä Siirin koti. Ja todennäköisesti me mennään tuonne aukkoon kohti. Meidät on löydetty. Ollaan kartalla. Kaurilan kylätalo. Siiri synnyin koti, puuveistos. Nyt meidän pitää harkita, että käydäänkö me tuolla. Siis siellä on laavu ojan varressa, joen varressa. Musta tuntuu, että se on sen verran on lämmintä, että oikeastaan tuo
käydään tämä siirinpolun lyhyempi lenkki. Eli keltaiset merkit pitäisi löytyä. Joo. Mutta kaikki nähtävää on melkein tällä matkalla sitten kuitenkin. Ja niin kuin tästäkin näkyy, niin kylätietä. Tuo mennään tulle mennen sama, eli video loppuu todennäköisesti jonnekin tuonne. Ja jos minä oikein tulkitsin, niin jollakin täällä alueella piti olla sen tykistö. Käytännössä siirin takaa, synnyinkotin takapihalla. Ei ole enää vieraskirjaa tai lenkkikirjaa jäljellä. Keltaisia merkkejä pitäisi löytää. On muuten melkoisia kuusi. Tuolla näkyy keltaista ja sinistä. Sinnehän me lähdetään menemään. Onhan täällä jopa polku. Pääosin kylätietä pitkin, mutta ei tää nyt huono polku. Käsittääkseni ollaan sen verran syrjässä ja pohjoisessa ja sivussa, että täällä ei pitäisi olla vielä punkkeja, vaikka täällä on heinikko. Siellä muuten näkyy ne kiskot. Jatketaan sieltä. Mäkin lasketeltu alas ja siellä lukkeekin opasteessa siirin polku. Sitten on nuoli tuonne takaisinpäin. Siinä menee kiskot Venäjälle. Tai entiseen Wärtsilään. Ja heti kun keitetään mutka, niin sieltä löytyy taas sininen ja keltainen lätkä. Kyllä tietää, niin kuin näette. Tää julmettuja kuusia. Siirinpolku on tähän saakka ollut tällainen kylätie kyllä, niin tuli mieleen, että vaikka tämä nyt on niin kuin ajateltu käveltäväksi, mutta eipä tätä kukkaan kiellä ajamasta autolla tai moottoripyörällä läpi, jos tämä tällaisena oikeasti jatkuu koko ajan. Täällä ei ole nimittäin ollut ainakaan vielä yksityistie ja kielletty ajosuuntamerkkejä missä. Joo, tosiaan tuossa Kaurilan kylätalolla oli kyltit myöskin koulumuseosta ja kesäkahvilasta ja oliko siellä joku muu vielä? Ei ollut muita juttuja, mutta ei siellä kyllä toimintaa ollut tälleen näin niin kuin puolen päivän aikaan heinäkuussa. Ollaan puolivälissä heinäkuuta ja puolivälissä päivää. Luojan kiitos vähän tuuleen, niin ei ole itikoita eikä tää heille hirveästi vaivaa. Pattumuska. No, ei siitä sen. Mutta on tää kyllä reipasta käveltävää. Tultiin risteykseen ja semmonen vahva veikkaus, että tuolla heinikon sijassa on vähän samannäköinen kyltti kuin tuolla aikaisemmin oli siirinpolku. Kyllä. Sieltä löytyy siirinpolkumerkki. Eli matka jatkuu. Tie vähän kapeni, ei huono edelleenkään. Oikein idyllinen. Tuolla suunnalla kuuluu autojen ääniä, eli siellä on hyvinkin lähellä tuo Niiralla raja-asemalle vievä maantie. Samalla koitan tässä kävellä sitä hyllästä, näkyykö täällä merkkejä saksalaisista sotilaista. Siistä ei ollut muuten minkäännäköistä infoa, mutta täältähän ne on ilmeisesti lähteneet hekin vaeltamaan kohti Neuvostoliittoa. Mutta katsotaan, jos niitä löytyy. Tuolta tultiin ja tuli taas tuollainen Y-risteys. Autolla moottoripyörällä ne saattaa kyllä jää huomaamatta, jos ei tiedä mihin on menossa. Mutta edelleen pystyy menemään. En nyt välttämättä millään matkapyörällä tänne lähtisi, mutta ihan ajettava tie vielä. On kaikki risteykset, jotka on tullut vastaan, niin kiertosuulta. Aha. Mennään sitten tänne. Eli veikkaisin, että tuolta tullaan takaisin. Kyllä. Mennään kiertosuunnan mukaisesti. Eli tuossa oli se sama pätkä. Eli pellon toiselle puolelle varmaan tullaan sitten lopettamaan. Vanha rajamerkki.
onko ihan viljelemätön pelto. Timote ei kasvaa siellä. Mutta eteenpäin. Kyllä on lysti kävellä tällaista polkua pitkin. Kauhean iso pelto. Ja näyttää siltä, että tässä kasvaa tällä hetkellä multa. Eli tätä ei niinku viljellä muuten, mutta se on tuo pinta taijettu penkkoihin aijattuun. Siitä saa mahdollisimman mustaa multa. Sitten muuhun käyttöön kuin tämän pellon viljely. On siellä vielä lato pystyssä tuolla perällä. Tässä vaiheessa heinäkuuta nämä olisi pitänyt olla jo nurin nämä heinät. Niin, nuri olevista heinistä tuli mieleen, niin tämähän on jollain ajattavalla ruohonleikkurilla tai silippurilla vetty tämä polun pohja, tien pohja tänne auki. Ettei tämä ole heinittynyt ollenkaan. Mutta ei ole sitten vetty liian leveältä. Sekä että näyttää hyvälle, että mukava kävellä. Ja opasteita on riittävää tiheään täällä. Sieltä kun ollaan tultu, niin tuntuu vaan, että pelto jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Tämä on aivan tolkuttoman kokoinen pelto. Ottaen huomioon, että ollaan Itä-Suomen kivikkoisella vaaraisella soisella ja ties mitä ryteikköaluetta. Mutta tänne on kyllä osattu tehdä. On tääkin varmaan jonkunnäköinen vaara, minkä lailla ollaan, kun tuolla aukeaa talon takana horisontti, josta näkee aika pitkälle. Katsotaan, aukeeko se maisema meille missään kohdalla. Tuolta kuuluu edelleen autojen ääni. Mennään eteenpäin sirinpolkua. Tänne on laitettu oikein penkki. Niin kuin oikein arvelin, niin aika kauas näkyisi, jos tuossa ei tuota puustoa edes. Ollaan jonkunnäköisen vaaran lailla. Ei tullut katsottua maastokartasta näitä paikkoja nimiä, onko tää joku vaara. Mutta maalaistalo siellä on tulossa. Me mennään ihan läheltä sitä, niin nyt kuvaat tän tarkemmin pihapiiriä. Mutta siellä on taas ison kuusen juurella, onko ihan pitämyspuu. Tai vastaava uhripuun opastetaulu. Tuo risteyksiä sirinpolku lähtee tuohon. Nyt menee lähes kirjaimellisesti pihapiirin poikki. Tää on varmaan tänne talolle tuleva tie. Tai joku vanha kylätie, mutta sinne me mennään. Tuva ja navetan välistä. Ilmeisesti kiva kääntyksä tuosta tuonne mettään, mutta katsotaan. Voi sanoa, että konehallin nurkalta tie leveni melkoisesti. Eli se oli taas tavallaan pihapiirin läpi menevä tie. Minne se sitten se toinen pää viekään. Mutta ei ole sirinpolku huono kulkusta. Niin kuin siellä infossa kerrot. Ei kun kylää tietä eteenpäin. Ja nyt tuosta talolta kun tultiin, tai siis tuossa kivinavetta oli. Siinä oli tosi hieno koivukuja, muuten semmonen kapoinen väylä, missä oli tosi vanhoja koivuja. Nyt tullaan taas Y-risteykseen ja arvotaan, että kumpaan suuntaan lähdetään. Periaatteessa kohta pitäisi tulla semmoinen kohta, mistä on siniset ja keltaiset merkit erkanen hetkessä aikaa. Tuolla muuten itse. Eli se taitaa olla juurikin tässä. Kyllä on niin kuuma, ettei me lähdetä tuonne ihmettelemään laavua ja jokea. Niin mieluummin ihmettelisi jotakin talvisodan jatkosodan. Näin. Onko kuoppa monttu? Mikä siellä on? Sirinpolku laavulle. Joo, eli sirinpolku menisi virallisesti tänne. Tännehän me mennään.
joskus kilometrin pidempi lenkki mennä tuota laavun kautta ympäri. Eli siniset merkit lähtivät tuonne päin ja täällä on sitten keltaiset merkit. Ei jää epäselväksi mikään. Tuolta kun laskeuttiin mäki alas, niin sieltä tulee tie ja sieltä tulee sininen lätkä ja keltainen lätkä. Ja nyt nämä taas yhdistyy tästä. Eli taas ollaan niinku molemmat polut samaa matkaa. Eli noin 500 metriä oli tuosta sinne joen rantaan, missä on laavu. Kyllä, siellä on jo seuraava kyltti, jossa on sekä keltainen että sininen lätkä. Mutta autojen äänet lisääntyy koko ajan, joten veikkaisin, että kohta voisi ruveta tulemaan se siirin puuveistos, taikka siis joku mikä patsas se nyt oli. Olen koko ajan koittanut tähyille tuonne tien sivustoille, että näkyykö siellä tykkipatterista tai jostain muusta sotatoiminnasta merkkiä. Kyllä periaatteessa pitäisi näkyä. Heinikko on aika mahtava tuollakin. Voin sanoa, että ei muuten palella yhtä. On muuten tasainen ja hyväkuntoinen kylähti. Tuolla jos jotakin sodan aikaista olisi, niin sitä kyllä näkisi. Toisella puolella umpi kuusikko, mutta just on sen verran matala kuusikko, ettei anna yhtään varjoa meille. Varmaan alkaa 30 olla lämpötila täällä. Kennekkeellä. 2 kilometriä takana, reilut. Ja puoliväli. Onko tuolla joku info? Tämä näyttää siltä, että tuossa on jotain, mikä minun kiinnostaa. Arvasin, että tämä on tämä merkattu. Kahden kilometrin päähän asemalta rautatien varten. Tulee johtopaikat valittiin Wärtsilän aseman alueen itäpuolta olevalta Kukkulajonolta. Heinäkuun 8. avasi patterista tulee vihollisen tekistöasemia varustuksia vastaan. Hyökkäyksen torjunta patterista peivitti vihollisen varustettuja asemia siihen asti, kunnes oma jälkeväki valtasi Wärtsilän. Eli ne on tuolla ne asemat. Ne on siis tuolla ne asemat. Siinähän ne on. Siinä on tykin paikka. Tuolta sisään ja tykki monttuu ja sitten on näitä sivupistoja ammuksille sekä miehistölle. Katsotaan näkyisikö tuolla. Tämä oli siis niin kuin ensimmäinen. Tuolla nimittäin näyttäisi olevan vielä paremmin säilynyt. Siinä on kuoppaa ja
Kyllä. Hyvin samanmoinen. Tykin paikka. Pisto, pisto. Ja toisella puolella kaksi myös. Älä kun hämähäkki tää asema. Se oli toinen. Ja joku potero. Keräämättömiä mustikoita. Täällä on näitä kuoppia enemmän ja paljon. Oliko tää nyt kolmas? Kaksi sivulla. Kiipaikka. Tuosta sisään ja kaksi sivukäytävää tuonne päin. Ampuma suunta tuonne. Eli kohti nykyistä niira. Tää oli kolmas. Sitten siellä on neljäs, viides. Tuolla on vielä ja siinä on reikämaassi. Siihen on kaivettu jotakin ja tässä on ollut miehistökorsu. Ihan selvästi. Joo. Eli tämähän ei ole salpalinjaa, vaan tämä on hyökkäysasemia. Voisihan nämä tietysti siinäkin kohtaa ollut käytössä soivia pelejä. Kyllä. Hyvin samanlainen kuin aikaisemmin. Sitten näitä pienempiä reikiä on täällä. Niin sanottu kangas tää. Tuolla vielä joku isompi. Niin paljon kaikkia juttuja, että lähtee ihan laukalle. Siinä on se viies. Tässä on ollut poter. Korsu. Siis. Täällä on joku ystävällisesti hän kerännyt risut pois täältä metästä. Tuossa on ainakin vielä. Melekosi iso monttu. Siellä näkyy sitten tasaisempaankaan tuolla vielä jotakin. Mutta puoliso pyyhkäs suoraan sitä spongata tuolta. Siirin ihtensä. Siirin polullahan nyt ollaan, eikä toisessa maailmansodassa. Mutta kun näet sattuu mukavasti tähän samalle. Minä luulen, että tuo tontti ei kai nyt ole vielä se siirin kotipaikka. Tai luulen niin. Kyllä tämä. Tuossa vielä niin kuin ehjää kattorakenne. Ehkä. Tai siis kattorakennetta ollut. Olkaa nyt ei sitten näe. Joo, tuolla on. Siellä näkyy eessäpäin maantie. Siellä näkyy myös kiskot. Joten tästä pitäisi hilipasta tuohon tielle. En edes viitti katkaista tätä tallennusta. Sieltä tosiaan tultiin. Tuolla oli se opaste tuolla koivun luona. Tai koivujen välissä. Ja siellä on vartioimaton tasoristeys, loko kuvaa liikennemerkki. Noka. Siellä on Siiri äiteen ja äiteen kanssa. Siirin tie.
Joo, tosiaan maantie menee tuossa noin lähellä. Eli kyllä tuota Siirin tien, jos laittaisi navigaattori. Mikähän tää toinen tie? Ei täällä ole nimeä. Sen nimi on varmaan tuolla. Mutta Siirin tie alkaa tästä. Ja täällä on Siiri itse. Katsotaan nyt ihan ensin tuota. Eli nyt ollaan tuota tultu tuolta. Siitä lähdettiin peltoa pitkin, tultiin talon läpi. Oikastiin tuo pikkuväli tässä tuosta, ei käyty laavulla. Ja nyt tultiin Siirin puuveistokselle. Tässä ei mainita ollenkaan tuota tykkipatteria. Ja sitten olisi vielä Okkulahlammen vai järven rannalla tuo Siiri synnynkoti. Ykkönen, Siiri, äitee. Nyt on kyllä saa selvää, että mikä tossa, mitä tuossa on nuo numero. Siinä on Siiri äiti, järviset ja kaikki. Siiri Rantanen, omaa sukua Lintunen, Tohmajärven kaudella. Olympiahistorian ensimmäinen naisten viestihiihdon voitto Suomeen. Voitti 60-luvulla maastonjuoksun ja maantiepyörällä SM-kultaa vielä 77. Oli 52-vuotiaan nopein nainen Finlandia hiihossa. Niin, äiteen Rantanen. Parhaina hiihtovuosina perheenäiti, mikä oli hyvin poikkeuksellista 50-luvun naisurheilussa. No on se kyllä varmaan nykyisikin. Mutta siinä on. Korttina olympialaiset. Äitee ie. Kaurilla Musko kyläyhdistys ry. Mutta siis meillä matka jatkuu vähän matkaa tuonne päin ja siellä pitäisi olla sitten Siiri synnyinkoti. Todennäköisesti se nyt ei ollut. Tuolla itse asiassa on nuo keltasiniset lätkät. Mutta joo, kyllä minä veikkaan, että haluaa nähdä tuon tykkipatterin ihan itse ja tämän puuveistoksen, niin Siirin tie jotakin, kun laittaa Tohmajärvi osoitteeksi. Niin tuota, ei tuosta ole kovin kumma poikkeama tähän. Katsotaan, löytäänkö vielä muuta, mitä ei ole kartalla. Mutta jatketaan tuonne eteenpäin, ainakin niin pitkälle ennen kuin löytyy se kotitalo, synnyinkoti. Tuossa me tässä käytiin ja täällä näkyy tämmönen korkeampi kohta. Pakko kyllä käydä katsomassa, että mikä se on tuo kohuma tuolla. Mutta siis minkäännäköisiä yhdysautoja, taisteluautoja. Tänne ei ole kyllä raskittu laittaa. Tässä on muuten töhpotero. Tää on niinku tuplat tai triplat, mitä nuo muut tässä on. Siinä on kun oikein oppisesti jopa tuo sisäänkäynti pantu mutkalle. Katto on tainnut puolta alas. Mut tää on iso. Puoli komppania mahtuu siihen, no niin. Tai ainakin herrat ja upseerit tuolla vitsalla. Tuossakin oli jonkunnäköinen, missä kattoa näkyy, niin vanha talo on ollut, mutta ilmeisesti talo on purettu ja sitten sinne on jäänyt jotain navettaa ja saunaa ja muuta rakennusta. Mutta ilmeisestikään se ei ole se Siirin koti.
kelopuuta on käsitelty täällä. Mutta joo, kolmiomerkki näkyy tuolla. Tässä oli tää tykkipatteri. Ja matka jatkuu siirinpolkua, tai siirintietä, jossa on siirinpolku. Katsotaan, kuinka pitkälle tarvitaan olla, ennen kuin löytyy kotitalo. No niin, Malla, mitä löysit? Neljä. Niin. Tää on kyllä neljäapila. Tää pystyy niinku kävelyvauhdista sivusilmällä huomaamaan. Kaikki sydänkivet ja neljäapilat. Joka ikiseen. Meillä on aina hyvä tuuri reissussa, kunhan mukana. No niin, onko siellä sitten se talo? Sinne ainakin polku kääntyy. Katsotaan. Sitten just näyttää siltä, että siellä olisi tuota, tuolla voisi olla sauna. Siinä voisi olla mökki. Infotaulu ainakin tulee suoraan edessäpäin. Tämä näyttää kyllä vähän siltä, että tämä ei ole välttämättä asuttu. On siellä postilaatikko. On siellähän ruohonkin ajettu. Mutta tämähän sen on pakko olla. Siinä lukee siirin polku. Tämähän sen on pakko olla. Ei oo. Elintaso siipi on tehty. Tää on itse asiassa hyvin samanlainen kuin meidän mökki. Tähän on tehty vaan isompi tuo elintasolaajennus. Ja siellä on sitten huussi. Ja sitten sinne on mahtunut se yksi lehmä ja sen heinät. Tämä on kyllä oikeasti niin. Voisi sanoa melkein niin kuin, ihan niin kuin olisi kotiinsa tullut. Lipputaan kun paikka. Mitä? Ei ollut vieraskirjaa, niin tiedä, onko se niin postilaatikko vai vierasti. Kyllä tämä niin näyttäisi vähän siltä, ettei tämä enää nykypäivänä hirmuisen asuttu. Siellä on sauna. Sielläkin näyttäisi riippuvan tuo munalukko ovessa, ettei viiti tarkemmin lähteä edes tonkimaan. Mutta siis niin kuin samalla piirustuksella tehty kuin minun man cave. Mutta peilikuvan. Kyllä. Meillä on vaan hirsipinnalla, kun on revitty kaikki nuo laudutukset pois, mutta kyllä on mittasuhteelta hyvin samanlainen torppa. Sähkökaappi on vaan ulkona täällä. Mutta joo, siinä on Siiri äiteen rantainen. No, Malla löyti huusi. Kävi koeponnistamassa, eikä käynyt. Siiri äiteen rantainen syntynyt. Lapsuutensa viettänyt. Ja matka jatkuu. Nyt meillä ei pitäisi olla enää kovinkaan pitkä matka. Kyllä tähänkin autolla tulee niin, että heilahtaa. Mitä tuo matka oli? Alle 500 metriä. Ja sitten on oma matka ja ollaan kohta kylätalolla. Reissu on voiton puolella niin sanotusti. Jes. Siinä on vaan tuollainen pikkuinen mäki. Todennäköisesti noustaan sinne pellolle tuosta mäeltä. Tuolta Siirin kotipihalta on oikeastaan ainoa mäki noustavaksi tällä polulla. Tuolla, missä näkyy metän reuna, niin siellä sitä ollaan kävelty. Täällä on vielä penkki, jos otti voimille tuo mäen nouseminen, niin saa huilata ja katsella karjalaismaisemaa. No. Minusta tuntuu, että eikö teillä ole muuta paikkaa lisääntyä kuin mun kädellä? Pois! Ajatuskarkas. Niin, siis mun osalta varmaan tää lenkki on niinku nähty. Elikkä tuo pelto kun yhtyy, niin
sieltä tulee se kiertosuuntamerkki ja sitten me mennään sitä polkua pitkin, mitä te olette jo nähneet. Eli lenkki alkaa olla heitetty. Oikein kätevä kävellä. Yksi ylämäki. On siinä vielä yksi ylämäki, kun nostan siihen Kaurilan kylätalolle pihaan. Ei, vaikka ollaan varmaisemassa, niin ei hirveetä mäkiä. Erittäin helppo kävellä. Tänään heittää vaikka lastenvaunujen rattaiden ynnä muiden kanssa. Penskat punkkaa. Eikä tätä ole mikään ongelma heittää millään kaksipyöräisellä tai autollakaan, mutta suosittelen kävelemään tää karjalaismaisema. Ja on tosiaan se pelto. Multakin on. Ja tuossa noin 100 metrin päässä veikkaisin tulee risteys, josta lähdettiin kiertämään tuota peltoa. Eli suomeksi sanottuna tämä lenkki kiertää tuon valtavan ison kyläpellon, joka totesi, että siellä on useampi talo tuossa pellon ympärillä, eli tämä on tämmöinen yhteispelto. Joo, talot ripoteltu sinne joka puolelle. Mutta joo, katsotaan mitä keksitään seuraavaksi missä. Tällä hetkellä meillä on suuntana Mantsi. Ja mitä sieltä löytyy, en tiedä. Mutta seuraavaan kertaan. Pistäkääs kanavaa tilaukseen, jos retkuilut kiinnostaa ja kummallisesti hienot paikat. Moro!